Corsair lähetti mulle testattavaksi heidän pelihiirimallistonsa paremman pään pelihiiren. Tämän hiiren malli on siis Glaive RGB, ja sen merkittävimpiä ominaisuuksia on esimerkiksi just RGB-valaistus, mikä voi jo nimestä vähän päätellä, 16 000 dpi:n sensori ja 3 erilaista vaihdettavaa peukalokrippiä. Kysymys on kuulu, onko tämä hiiri hintansa arvoinen vai ei. Se selviää heti intron jälkeen. Ja nyt tähän alkuun jälleen tämmönen pieni disclaimeri, eli mie saan pitää tän hiiren. Ja siitä huolimatta toki aina mä arvioin kaikki tuotteet mahdollisimman objektiivisesti, joten siitä ei ole huolta. Mutta aloitetaan ensimmäisenä vaikka spekseillä. Hinta tällä hiirellä on 70 euroa, joka on aika kohtuullisen kallis, mutta niin kuin jo alussa sanoin, niin tää on niin kuin paremman pään hiiri heillä mallistossaan Corsairilla. Tässä hiiressä on Corsairin 16 000 dpi:llä varustettu optinen sensori. Ei siis tosissaan tarvitse pitää sitä dpi:tä 16 tonnissa, mutta se pystyy niin korkeaan dpi:hin. Ja sen lisäksi tässä on just se RGB-valaistus, joka on siis 3 eri vyöhykkeellä. Eli käytännössä jokaisen niihin vyöhykkeeseen voit pistää erilaiset värit tai erilaiset värikombinaatiot tai silleen. Eli nämä vyöhykkeet sijaitsee hiiren eessä, päällä ja sen hiiren niin kuin reunoilla. Eli käytännössä joka puolella on jonkinlainen semmoinen valoefekti. Jos nyt miltä henkilökohtaisesti kysytään mielipidettä, onko RGB-valot tärkeät hiiressä? Ei, koska näppäimistössä, jos näppäimistöstä puhutaan, niin taustavalo on hyvä juttu, ja RGB on sinänsä hieno näppäimistössä, mutta loppujen lopuksi hiiressä se valotto, suuri osa valoista on sinun kämmenen alla silloin, kun sitä käytät, joten minun mielestä se on aika turha ominaisuus. Toki jos kaikissa muissakin oheislaitteissa on RGB-valot, niin silloin se on oikeastaan ihan ok. Ja siis hienojahan ne valot on, emme sitä niin missään tapauksessa aio kiistää, mutta ne maksaisinko minä enemmän sen takia, että siinä on RGB-valot? Henkilökohtaisesti en. Sitten tämän hiiren vasemmassa reunassa on 2 lisäpainiketta. Ja sitten tämän hiiren päällä on DPI:n säätönappi, josta sitä DPI:tä voi säätää lennossa 5 eri asetukseen. Ja siinä on sen napin vasemmalla puolella 5 semmoista erilaista valoa, missä niin näkyy just, että mikä niistä asetuksista on tällä hetkellä käytössä. Tämän hiiren mukana tulee siis tosissaan 3 erilaista vaihdettavaa peukalokrippiä, ja joille tulee sitten mukana oma semmoinen pieni pussukka, mihin ne voi aina pistää, kun että se tarvii kuin yhden niistä kerrallaan. Siinä oli oikeastaan kaikki tärkeimmät tämän hiiren speksit, joten puhutaan sitten seuraavana vähän designista. Tämä hiiri on kooltaan keskikokoinen, ja siis mulla on kohtuullisen isokätinen käsi, kyllä, ja se kun pistää tuohon hiiren päälle, niin tämä hiiri olisi ehkä pikkasen saanut olla pidempi. Eli kun sä käytät tätä hiirtä ja pistät käden siihen hiiren päälle, niin se tuntuu, että nämä sormenpäät on pikkasen niin kuin sen hiiren etureunan yli, joka ei nyt varsinaisesti käyttöön vaikuta, mutta se niin kuin kuitenkin silleen tuntuu jotenkin vähän omituisella sinänsä. Mutta sitten jos puhutaan esimerkiksi hiiren fyysisestä laadusta ylipäänsä, niin se on todella hyvä, jos nyt ihan rehellisiä ollaan. Siis, mä en voi muuta sanoa, se on siis fyysisesti erittäin laadukas hiiri, se ei niin kuin nitise eikä natise, enkä mä oikein voi tästä saada semmoista niin kuin huonolaatuista vaikutelmaa, vaikka mä kuinka yrittäisin. Vaihdettavat peukalokripit on minun mielestä loistava idea, jos nyt ihan rehellisiä ollaan. Jokaisella on kuitenkin oma niin kuin semmoinen preferenssi sen puolesta, että minkälainen peukalokrippi on hyvä, mutta tämä toteutus, miten tämä Corsair on tämän tehnyt, niin olisi voinut olla hieman parempi. Eli tässä hiiressä on siis valmiina kiinni, kun sä otat sen paketista, niin sileäpintainen krippi. Ja sitten paketin mukana tulee semmoinen karheammalla pinnalla varustettu pieni krippi, joka on siis käytännössä samalla kuin tämä sileä, mutta siinä on semmoinen just se karhea pinta. Ja sitten on olemassa semmoinen leveämpi karhealla pinnalla varustettu krippi, jonka yläreunassa ei ole semmoista ihan täyttä krippiä ja niin edespäin. Mun oikeastaan oma henkilökohtainen suosikki on tää sileäpintainen krippi, koska siitä saa semmosen parhaimman otteen niin sanotusti. Luulis, että karheesta saisi paremman otteen, mutta sen ongelma on se, että kun käsi alkaa hikoamaan, niin se ote hiirestä muuttuu todella huonoksi, koska se kosketuspinta peukalon ja hiiren välissä on todella semmonen niin kuin pieni verrattuna sileään. Joten siinä mielessä sileä on parempi, jos sulla niin kuin pikkasenkin kädet hikoilee on lämmin huoneessa ja näin edespäin. Karhepintaiset todennäköisesti sopii sitten paremmin niille, jotka ei nostele paljon hiirtä, eli mulla tulee nosteltu hiirtä niin kuin todellakin paljon pelatessa, ja siten hyvä ote hiirestä on todella tärkeä. Mulla on vanha hiiri on Logitechin G400, sitten on tietysti tämän Corsairin Glaive, ja minä pikkasen pääsin testaamaan Razerin Deadadderia, joka on siis vähän vanhempi versio, se ei ole sitä uusinta mallia läheskään, mutta kuitenkin pääsin testaamaan niin kuin erilaisia hiiriä. Ja henkilökohtaisesti pakko myöntää, että minun lempihiiri on minun vanha. Mä käytin tätä Corsair Glaivea parin viikon ajan, ja mä yritin tottua siihen. Mutta siis siitä vaan ei saa niin hyvää otetta kuin vanhasta hiirestä.
Eli siis, kun mä käytin tätä Glaivea, se vaikutti se huono hiiriote siihen, että mulla puuttuu aika lailla semmoinen varmuus siitä, että mä pystyn tähtäämään sinne, minne haluan. Eli jos sä yrität niinku tähätä ja niinku nostat hiirtä vähän sen, niin se pikkasen lipsuu kädestä tätä hiiri. Ja se taas vaikuttaa sitten siihen, että se hiiri ei ole ihan siinä kohtaa, missä sen pitäisi olla, jos sä haluat niinku osua silloinkin, sen heti sen jälkeen, kun sä oot niinku saanut sen hiiren takaisin sen pinnalle. Nyt on sen suurimman valituksen aika designista. Ja se on edessä olevien tassujen sijainti tässä hiiren pohjassa. Ne ei ole ihan siinä hiiren edessä. Siinä on semmoinen puolen sentin kokoinen semmoinen kaistale, missä sitä tassua ei ole. Ja tää aiheuttaa sen, että kun sä painat näitä hiiren nappeja hiemankin liian, tai niin kuin hiemankin kovempaa kuin niitä pitäisi, niin tää hiiri kallistuu muutaman millin eteenpäin. Ja tää ei varmaan niin kuin kuulosta asiana sinänsä pahalta tälleen, mutta sen ansiosta kirjaimellisesti pelien pelaaminen ei ole millään lailla mahdollista, jos sä painat liikaa hiiren näppäintä. Tää hiiren etureuna, tässä hiiressä on niin kuin edessä olevien ledivalojen alla tämmönen terävä, onko tää nyt alumiininen tämmönen kaistale, joka on sitten niin kuin todella terävä se reuna. Niin aina kun se hiiri kallistuu eteenpäin, niin se tökkää hiirimattoon. Eli käytännössä esimerkiksi spreijaaminen CSGOssa on puolet ajasta lähes mahdotonta, ainakin miulla, koska mie painan hiiren näppäimiä paljon, ja sit kun se hiiri kallistuu, niin se tökkää. Ja silloin niin spreijaaminen ei ole vain yksinkertaisesti mahdollista, ja muutenkin tähtääminen on vähän hankalampaa. Siis tää ongelma olisi aika helppo korjata sillä, että nämä siirrettäis nämä hiiren etutasut eteenpäin, joten siinä olisi niin Corsairille semmonen ehdottomasti parannuksen paikka. Tai sitten näitä etutassujen kokoa vähän suurennettais, koska esimerkiksi hiiren takana on isommat tassut, niin vaikka samanlaiset tähän eteenkin, kiitos. Joten, jos nyt puhutaan kokonaisuutena tästä näin designista, niin näin oikeastaan niin kohtuullisen isokätisenä tässä on aika paljon parannettavaa, rehellisesti sanottuna. Eli jos tämän hiiren kädessä pidättyisi olisi parempi, niin mä ehdottomasti jatkaisin tämän hiiren käyttämistä. Mutta valitettavasti, koska mun vanha hiiri on niin kuin kädessä pidettävyydeltään parempi, niin mä oikeastaan joudun valitettavasti palaamaan takaisin vanhaan hiiren, vaikka mä yritin todella kovasti tykätä tästä näin hiirestä. Mutta se ei vaan ollut niin hyvä hiiri, mitä se olisi voinut olla. Jos puhutaan sitten niin kuin niitä hinta-laatusuhteista hiiressä, ostasinko mä tämän hiiren? En, valitettavasti. Eli hinta-laatusuhde ei ole tässä hiiressä kohdallaan. Mä annan todella paljon painoarvoa niin kuin sille hiiren käytön mukavuudelle, koska se on se käytännössä ensimmäinen prioriteetti, kun mä oon ostamassa hiirtä. Ja tässä näin yksinkertaisesti se vaan ei ole kohdallaan. Jos mä antaisin jonkun kouluarvosanan, niin se olisi ehkä 6/10. Eli tää on oikeastaan tavallinen perushiiri, jolla peruskäyttö toimii hyvin, mutta hinta on kuitenkin 70. Ja se ei ole ehkä ihan hintansa arvoinen, niin kuin mä nyt varmaan 3 kertaa tässä putkeen sanonut nyt. Mutta hei, toivottavasti tästä videosta oli jotakin hyötyä ja niin edespäin. Joten tykkää, kommentoi ja harkitse jopa tilaamista, jos tämän kanavan sisältö miellyttää silmää. Nähdään seuraavassa videossa. Morjens!